Noniin, nyt ollaan tullut tänne auton ikkunat. Morjesta. Terve. Morjes. Mä tulin nyt tänne katsoa, että miten me saataisiin tähän ikkunat tähän mun bussiin. No raskiiksi nyt tämmöiseen laittaa? No onhan tää nyt ajettu tosta Lohjalta 20 kilometriä tänne, niin kyllä me varmaan raaskitaan. Kyllähän siinä kohtaa jo kyljet pitää puhkoa. Niin. Kyllä nyt tällainen käytetty auto, niin kyllä tähän nyt uskaltaa jo laittaa. Joo, tommonen monta vuotta vanha on jo niinku. Niin. Huolehdittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Mutta tuolla näkyy nyt sit millaiset ne on vai? Siinä näkyy joo. Tässä on oikealle puolelle liukuoveen laitettu hyttysverkollinen. Eli tää on ollut niinku avattava pakettiauto. Kyllä, ihan perus Cargo 2022. Joo. Ihan ensimmäisiä versioita ja ladonovilla takaovet. Ja Aukeeks tää? Aukee, joo. Eli siinä on niinku tommonen syvennys, pieni syvennys, missä on sitten tää retkeilyikkuna. Ja siinä on hyttysverkot ja kaikki. Toisella puolella on kiinteä ikkuna, eli pistetty vaan käytännössä avattu toi kylki ja liimattu ikkuna paikalleen. Ja molemmissa takasivuissa on nyt noin myös läpinäkyvät ikkunat. Niihin saa tämän tummennetun, 80% tummennetun ja sitten saa vihreän normaali autolasin, joka on siis sama kuin tää kuljettamon. No onko sulla nyt tämmöisiä tummennettuja tähän? Niitä on. Sitten saadaan tietysti myös vihreänä, niitä vihreitä ei mene hirveästi näitä avattavia, mutta toi tumma on se, mitä lähdetään nyt kauppaamaan kovasti ja halutaan nämä. Tietysti Suomen markkinoilla näitä hirveästi ole saanut, että se on ollut hankalaa. On toi kyllä niin paljon siistimän näköinen, vaikka se ei ehkä ihan niin käytännöllinen ole. Oliko täällä joku vedenpoistojuttu sitten? Siinä on 3 vedenpoistoa, eli määrätyiskohdissa tässä alhaalla on niin sellaiset kanavat, jotka päästää sitten veden pois. Se on yksi asia tuossa asennuksessa, että ne täytyy ottaa huomioon, että peittää ne teipillä siksi aikaa, kun se on jokseenkin kuivunut paikalle ja sitten ottaa teipin pois, ettei se liimatukin niitä kanavia. No lähdetäänkö me sitten tekemään reikää kylkeen? Mennään tekemään, eihän siinä mitään. Ihan kiva nähdä tätä uutta mallia. Olen mä tätä himoinut itsekin, mutta ei tässä kyllä niinku mitään päällisin puolin ole eroa. Ei mistään niinku näe oikeastaan, että tämä olisi uudempaa. Joo. Keskikonsoli, sen verran mitä näytöstä muuttuu, mutta muuten se on ihan, kaikki sisusta näyttää ihan samaa. Mutta ratti on nyt oikeata nahkaa, kun noissa keinonahkaisissa alkaa vähän hilseille. Joo. Oppivat kerrasta. Ei tarvinnut kuin joitain tuhansia ratteja vaihtaa, niin ehkä se oli ihan Teillä hyvä. on vähän muitakin tällaisia vanhempia täällä. Tässä on kaiken näköistä kuljetinta. Volkkarihullujahan me ollaan, niin sen takia tämä on voittopuolisesti volkkariauto. Joo. Et me ollaan vanhimmat harrastajat tässä nyt on varmaan 70-luvulta saakka hoidellut ja tehnyt näitä romppeita, niin jonkun tyyppinen hulluushan tämä on. Ja ihan kaikenlaista kalustoa löytyy, paitsi tästä pihalta, niin sitten tuolta sisältä lisää. Joo. Ja vaikka mulla nyt käyttöautona sähköauto onkin ja toki volkkari piti hankkia, kun volkkarimies on, niin on mulla sitten noita perinteisiä kulkineita kymmenkunta. Okei. Ettei ole vapaa-ajan ongelmia? Ei. Ja sitten on hirveästi tuttuja, jotka toivoo myös apuja näissä vähän vanhemmissa autoissa, niin avittaa saa. Otetaanko me auto sisään? Niin otetaan vaan. On aikamoinen volkkaripaja kyllä. Tässä on. No, olisi kiva, kun olisi ajokuntoisiakin laitteita. Tässä nyt kovasti kiihdytintä koitetaan saada semmoiseen kuntoon, että ensi kesänä saisi aikaiseksi vetoja. Okei. Onko tää Teijo? Se on itse asiassa Teijon ensipainos, eli semmoinen protomalli, joita maailmassa tällä hetkellä ei tietojemme mukaan ole edes 10 kappaletta. Se on Teijon tehtaan esimalli. Näitä tehtiin ja tämä on nimenomaan teräksisellä korilla. Että tässä on Teijohan oli sitten kuitua koppi ja tämä on sen takia hyvin erikoinen laitos, että näitä ei montaa, näitä taitaa 2 olla Suomessa. Onko tässä nyt sitten niin kuin nämä eri vaihtoehdot? Tässä on eri värit ja vaihtoehdot, Jos lähdetään tästä takaa ensin liikkeelle, niin tästä löytyy ihan tämä
pakio 17 pinnaa tummennettu eli vihreä. Joo. Vihreä ja tää on tällä matalalla reunalla, eli tää on käytännössä OEM-ikkuna, eli ihan Volkkarin alkuperäinen ikkuna, Joo. eli siinä on hyvin matala tää reuna. Sitten meiltä löytyy tätä AM-versiota, jota myös saa vihreänä, niin siinä on vähän korkeampi tää reuna. Mitä se tarkoittaa AM? AM tekee tätä sen takia, että tämä sopii suoraan Cargon sisustaan, eli noihin harmaisiin niin kuin paneeleihin, niin että se tulee just sopivasti siihen paneelin niin kuin alareunaan. Okei, eli tämä olisi niin kuin henkilöauto. Kyllä, joo. Ja käytännössä siis voidaan asentaa myös Cargoon silloin, kun tehdään täysin uusiksi koko sisusta, eli tehdään joku camper-konversio tai vastaava, niin silloin sillä ei ole mitään merkitystä, että miten ne alkuperäiset paneelit menee. Ja sitten löytyy tämmöistä niin kuin blankkopaneelia, eli jos haluaa nyt vaan... Siis se on ihan läpinäkymätön. Joo, eli jos sä haluat laittaa tuommoisen kylkiikkunan, mutta sitten et halua puhkoa takasivuja, niin sä voit laittaa tämmöiset siihen jatkeeksi. Se näyttää siltä, että siinä olisi ikkuna, mutta ei oikeasti ole. Mä tein sen saman teipillä tuossa edellisessä. Joo. Ja moni tekee... Mutta onhan toi kuitenkin, onhan se pikkusen erinäköinen. No niin, se on sitten samanlainen kiiltävä lasi kuin se keskilasikin. Tästä löytyy sitten, tämä on nyt kuskin puolen ikkuna, eli tämä on se 80% tummennettu. Joo. Ja tämä tulee sulle sitten näin tonne kuskin puolelle. Olihan se nyt niin, että kuskin puoli vai kummin päin? Molempiin oli nämä. Molempiin ne, okei. On. Mulla on tossa. Että saa läpivedon. Joo, kyllä. Sitten me laitetaan molempiin. Joo. Ja tästä löytyy sitten tämä avattava versio. Vivulla lähtee, se on vähän jäykkä aina alkuun. Niin lähtee ulompi osa ja sitten... Ja tuolla samalla vivulla lukitaan ne molemmat? Kyllä. Eli varsin suoraviivainen. Mutta sitten kun se on auki, niin siinä ei ole semmoista mitään välilukitusta. Ei. Se on aina vaan. Se on aina auki. Joo. Ja tuossa pohjassa näkyy nyt nuo vedenpoistot. Eli niin siellä on hyvät. Nostetaan se ylös, niin hyvin kapeat vedenpoistoaukot tulee tuolta urasta ja valuu sitten auton kylkeen niin kuin normaalistikin valuisi. Mutta noin me suojataan teipillä vielä ne asennusta niin, että ei sitten mistä nämä tulee nämä? Briteistä AM-auto on meillä toimittajana, eli heidän koko valikoima meiltä saa paitsi tätä ID-bussia niin kaikkiin muihinkin merkkeihin ja isoihinkin autoihin. Joo, tässä kävi hirveä tuuri, kun mä olin sillä samalla viikolla, kun sä otit yhteyttä, niin mä olin just tilaamassa näitä Hollannista, kun Briteistä on tosi vaikea tilata nyt, kun on Brexitti, niin tää oli niinku ihan taivaan lahja, että tämä tuli näin niin kuin samaan aikaan. Mekin ollaan yritetty saada ensin näitä, niin kuin ensin mä kokeilin tuohon omaa autoa, että jos mä nyt tilaisin muutaman, niin ei onnistu, ei kiinnosta tehdä eurooppalaisten kanssa kauppaa. Ja sitten me todettiin, että jos me ruvetaan myymään näitä, niin onnistuisiko sitten, ja ei edelleenkään onnistunut. No sitten löydettiin toinen toimittaja, jolla oli käytännössä sama valikoima, ja he lupas sitten lavakaupalla lähettää näitä meille, että tämä vähän niin kuin lähti käsistä tämä homma, että meillähän on niin kuin Volkkarin osakauppaa ollut monta vuotta, mutta ei näitä ikkunoita ei ole aikaisemmin ollut. Ja todettiin, että no katsotaan miten, jos Cargon omistajat tykkäisi näistä, niin sittenhän tästä olisi, kyllä mä nyt muutaman auton on tehnyt jo ja tiedän suurin piirtein mitä pitää ottaa huomioon ja nyt sitten toki kaikkia muitakin merkkejä tarjotaan. Paitsi ikkunoita teessä itse miehille, niin myös näitä asennuksia sitten tarpeen vaatiessa. Niin, eli teiltä voi ostaa myös ikkunat ja sitten itse asentelee. Kyllä. Tuossa on vähän tuommoista asennuskilkettä, mitä tässä nyt tullaan niin kuin käyttämään ja sitä voi sitten miettiä, kuinka paljon haluaa itse hankkia näitä. Me myydään näitä liimoja, uralistoja, puhdistusliinoja, ihan kaikki tavallaan sä saat kittinä sitten. Jos sä tilaat ikkunat, niin pystyt tilaamaan myös nämä asennustarvikkeet, mutta työkalut täytyy sitten tietysti olla itselle järkevät, että saa aikaiseksi. Valinnanvaraa on. Yes. No, mitäs sitten? Onko se sitten? Ruvetaan puhkoon, mietitään miten toi toinen puoli tehdään. Se on ehkä se, niin kun, jossa täytyy vähän miettiä. Tästä me poistetaan vaan liukuoven puolelta toi sisusta ja tuosta katsotaan nyt sitten, otetaan toi koko levy irti. Mä voin sen sitten vaikka sahailla itse sopivaksi. Ja katsotaan miten me tehdään se sisäosa. Voitaisiin katsoa tuosta ulkona olevasta autosta vielä, että miltä se näyttää ulkopuolelta toi kehys tuossa. Vähän mietitään, että miten se toteutus tehdään. Mutta muuten tämä on niin kuin selkeä. Millä se reikä tehdään? No tuossa on erilaisia työkaluja. Sä voit käyttää ihan
No rälläkkä on tietysti raaka. Mä tykkään käyttää pistosahaa. Se on tarkka. Mä saan, siinä menee aikaa huomattavan paljon, mutta sitten kuitenkin niin mä saan millilleen sen menemään oikein. Jotkut käyttää tämmöistä nakertajaa. Tulee jonkunmoista sotkua, mutta tämä on myös aika tarkka ja fiksu laite. Löytyy myös sähkökäyttöstä peltisakseja ja muuta. Mulla on 3 eri versioa, niin että mä saan eri suunnista leikattua sen oikein. Siinä se nyt suurin piirtein on. Sitten vähän riippuen autosta, niin sulla on tuplapeltiä tai yksinkertaista peltiä. Tässä on tuplapelti ainakin ovessa ja sitten yksinkertainen tuolla toisella siis riippuen ID-bussista vai? Ei kun ihan eri automalleista. Automerkeistä ja malleista, niin riippuu vähän, että mitä työkaluja tarvitaan. Ja sitten tietysti löytyy nämä liimat, vähän riippuen valmistajasta. Meillä on 3M ja meillä on sitten Bondkitsia. Miten nopeasti ne kuivuu, miten kauan pystyy asentamaan. Siinä on primerin levitystyökalu. No mä ajattelinkin, että mitä ihmeen korvapuikkoja nää. Joo, kyllä. Eli primerin levitykseen. Tämän Bondkitsin kanssa tulee tämmöinen primeri, jossa on mukana tuo levityssieni. Eli ei muuta kuin puristaa ja sitten vetää menemään. Puhdistaminen on kriittistä, eli rasvan poisto on hirveän tärkeä. Se on kiinnittyvyyden kannalta tosi tärkeä. Ja hyvä teippi kannattaa olla. Mitään maalarin teippiä ei välttämättä kannata lähteä niin kuin laittelee. Että kyllä se tämmöinen muovipohjainen, kumipohjainen teippi niin on paras. Joo. Pysyy läjässä sitten, kun sitä pitää repiä sieltä ikkunan ja korin välistä pois. Niin. Kuinka lähelle se tulee se liima tätä niin kuin reunaa? Siitä jätetään parisen senttiä. Eli yläreunassa on hyvä jättää se muutama sentti. Se tulee käytännössä tämän ympäri. Alareunassa on aika kriittistä, etenkin ID-bussissa, niin sinne ei hirveästi jää tilaa siihen alareunaan. Eli se tulee aika kapeaksi se viimeinen suiru tässä. Ja senkin takia on kriittistä, että liimaa nää suojaan, koska se liima tulee ihan tähän alareunaan. Just. Muuten ei ole sen kummempaa mietittävää sen liiman kanssa. Mitä leveämmän tavallaan ulommas sen saa sen liiman, niin sitä pienempi todennäköisyys on, että tulee mitään tärinöitä tai värinöitä tai rupeaa pelti rahisee jotain kohtaa vasten. Omakohtaisesti kokeiltu, että kun sen laittaa sen liiman ihan tänne, niin sitten täällä voi ruveta niin kuin peltiä vasten kolisee ja tärisee. Että se on parempi, kun se on mahdollisimman ulkoreunassa. Kuitenkin niin, että ei nyt ihan siihen reunaan, koska se kuitenkin aika korkea on. Mä kysyin lähinnä siksi, kun tuohon tulee nyt teippaus vielä, niin sen teipin saa sitten vielä tonne alle. Joo, se on, no hirveästi sitä ei pysty kääntämään. Voidaan käydä katsoa tuossa ulkona, jos haluat, niin miten vähän siihen jää sitä tilaa. Niin, okei, joo. Mutta no ei se tuossa mustassa autossa haittaa vaikka sinne. Niin, ja teipinhän nyt leikkaa tuohon yläreunan tasalle kyllä sitten. Mutta hyvä, otetaan työkalut esiin ja otetaan takaluukku auki ja mä saan ton ison valon. Eli sitähän ei enää laiteta takas ollenkaan. Ei. Joo. Nää jää veksi. Onko se silleen, että kohta ei ole enää paluuta vai? No, sit kun tää osuu maalipintaan, sit se on siinä. Joo, tässä menee keskellä tämmönen vahvike, se meidän täytyy ottaa pois. Käytännössä leikataan tosta ylhäältä peltisaksilla tai rälläkällä tai mikä nyt sattuu olemaan sopiva työkalu, niin ensin saadaan tää vahvike veke. Se on tässä tämmöisellä korikitillä, liimalla, mikä muhju tää nyt ikinä sit onkaan, niin kiinni ja se lähtee ihan mattopuukolla. Niin katsotaan, tää lähtee tästä niin kuin näin. Joo, mä muistelin, että se oli aika pehmeätä se liima, että se ei oikeastaan edes ole liimaa. Joo, se on ihan vaan semmoinen, että ne jotenkin pysyy pehmeä siinä yhdessä. Että. No siihen edelliseen videoon tai siihen, kun mä laitoin niitä ikkunoita, niin joku epäili, että no pysyykö se auto nyt sitten enää kasassa tämän jälkeen? Mitä sä sanoisit siihen? No mä sanoisin, että aika monessa nykyautossa niin tuulilasikin on kantava rakenne, tai käytännössä siis jäykistävä rakenne. Ja se liima on semmoinen, että nyt nykyään liimataankin autoja tosi paljon, semmoisia urheiluautojakin. Mä sanoisin, että jos ei toi enemmänkin vahvista tuota kylkeä, niin olisi ihme. Niinpä. Et ei tässä niin kuin, en näe ainakaan rakenteellista ongelmaa kestävyyden kannalta. Että. Siitä se lähtee ja sitten mä menen tänne katsomaan.
Ouch. Se on nyt siinä. No on se kiva leikata uutta peltiä, kun ei ole ruostetta missään. Niin, no joo. Tän sisäreunan mukaan tästä leikataan ja alareuna jää aika matalaksi tosiaan, että sinne ei hirveästi liimaa mahdu sitten bussissa. Että muissa autoissa varmaan on paremmin sitten tilaa tuossa alakohdassa, mutta sitten ei muuta kuin No niin, se oli siinä. Se on valmis. siitä vaan kovaa ajoa. Mä sain sen hiottua tasaiseksi niin, että se on ulkoota ja sisältä saman korkunen. Ja sitten mä kaivoin tuolta Bondkitsin tämän primerin ja kiinnitin siihen ton primeri tommosen siveltimen ja sitten ihan vaan puristin ja annoin tulla nestettä, vedin ympäri koko ton reunan. Se suojaa nyt sitä metallipintaa sen verran, mitä sen tarvii suojata. Uralistahan oikeasti sitten peittää sen kuitenkin senttikaupalla, niin se ei sillä tavalla ole niin karmeen tarpeellinen tämä, mutta onpahan nyt ainakin tehty sitten. Tuohon ei kyllä paljon jää sille liimaa. Ei se on ihan niin kuin puoli senttiä, mitä siihen korkeintaan jää sille. Ja kun ottaa huomioon, että siihen tulee uralista vielä päälle, joka on noin sentin korkunen, niin siihen ei oikeasti jää. Että se on hyvin kapea suiru. Mitä. Yes. Eli sitten seuraava. Sitten toinen kylki ja leikataan ensin noin ylimääräiset kilkkeet sieltä pois ja sitten ihmetellään, että mihin kohtaan me se laitettaisiin. Ja siellä on sama rakenne kuin vanhemmassakin bussissa. Eli käytännössä nämä tuet otetaan tästä pois. Juu. Ja siihen jää sitten toi aukko, mikä jää. Joo. No nyt meillä on niinku aukot valmiina ja mitäs se nyt sitten? Nyt vähän karhennetaan tätä ikkunan sisäreunaa, saadaan toi primeri siihen tarttumaan kunnolla. Sitten se saa kuivua se primeri siinä sen 10-15 minuuttia ja sitten todetaan, että ikkuna on valmis. Sama homma tehdään koriin, eli samaan kohtaan noin 2-5 senttiä siitä ikkunan reunasta niin karhennetaan. Ja sama tosiaan koriin. Ikkunan alareunassa tässä bussissa niin on tosi vähän tilaa, eli liima tulee suurin piirtein tohon ja hyvin yleensä semmoisena niin kuin kevyempänä, ohuempana suiruna kuin mitä vedetään paksuna tonne reunoihin ja yläosaan, koska se muuten helposti sieltä karkaa läpi. Näkyy sitten kyljessä ikävästi, kun liima pullistuu lasin ja korin välistä. Ei tarvi mitenkään älyttömästi tätä hinkata, kunhan nyt vähän sillai näkee, että se pinta muuttuu pikkusen, niin sitten se primeri myös tarttuu siihen. Ja mihin kaikkiin merkkeihin teillä on ikkunoita? No ihan A:sta Ö:hön. Siis löytyy Mersuun ja Fordiin ja Volkkariin erityisesti tietysti, Fiattiin, Relluun. Ja sitten on isompiin autoihin just nämä Sprinterit ja Mannit ja mitä ikinä tuommoista. Meillä on kaikki kuvastot löytyy meidän kotisivuilta autoikkuna.com ja siellä on helppo katsoa sitten oman auto, että näkyykö. Joo.
Eli ehdottomasti kunnon rasvanpoistoaine. Mielellään ei Brackleenia, mä tiedän, että se on helppo. Sitä käytetään kaikissa jutuissa. Niin. Laidasta laitaan, mutta niinku ihan oikea rasvanpoistoaine, niin sä saat sen pinnan siistiksi. Ne on kuitenkin koostumukseltaan pikkusen erilainen. Näitä voi ostaa näitä rasvanpoistoja isossa tonkassa, jos tekee paljon, mutta näitä saa ihan tämmöisiä niinku wipeja saa hankittua, nämä on euron kappale tai jotain, niin se ei tee reikää lompakkoon. Ostaa niitä, jos ostaa yhden lasin, niin ottaa nyt vaikka ainakin se 3-4 tuommoista wipea, niin sillä pärjää. Ja tosiaan noita primereita on tuommoisessa purkissa, riittää 4 ikkunaa, jos ottaa tuommoisen pullotyylisen primerin, että tämmöisen 3M tuotteen. Tätä tosiaan riittää ja se on helppo levittää sitten tuommoisella primeritupolla. Joo. Kun taas sitten nyt kun me käytetään tätä Bondkitsin omaa, niin tää on ihan nestemäistä, se litisee tuolla kuulee, niin se tulee tosta läpi ja sillä vedetään vaan sitten lasin ympärykset. Voidaan kokeilla vaikka saman tien se lienee kuivunut, eli varmistetaan, että sitä sieltä tulee ja sitten vedetään ihan. Tämä voi olla aika leveäkin tämä suiru. Sillä ei ole merkitystä. Pääasia on, että se osuu siihen liimattavaan kohtaan sitten, kun mihinkäänhän tämä ei näy. Niin se, että onko vakaa käsi vai ei, niin ei ole ehkä niin kriittistä tässä hommassa. Pääasia, että sitä on tuossa lasissa. Mikäs tämän uralistan tarkoitus on? Käytännössä suojaa reunaa. Sitten se vetää nämä 2 pellin puolta. Etenkin tämmöisessä leveässä, niin se sitoo ton yhteen. Sitten se tarjoaa myös tiivistepinnan sitä ikkunaa vasten. Eli siihen tulee käytännössä 2 tiivistepintaa. Tämä osuu ikkunaa vasten ja sitten tämä ulkoreuna sitten liiman osalta. Niin siihen tulee semmoinen ikään kuin ilmagäppi siihen väliin. Tiivistyksen kannalta tälle ei ole merkitystä. Se nyt on enemmänkin niinku just kaunistus. Tää osuu tähän tosi hyvin. Tää oli... Niin leveys. Joo, tää oli niinku ihan nappi tähän. Se on pikkusen tiukka, mutta kuitenkin menee paikoilleen. Pääasia, että siihen vaan sitä liimaa tulee niin, että se osuu siihen ikkunaan ja tiivistää sen. Mutta yhtään sen enempää siinä ei tarvitse olla, koska muualla oleva liima kyllä sit hoitaa sen varsinaisen kiinnittämisen. Sitten me vaan asetellaan ja nyt tiiviste osua silloin kohtuullisen hyvin siihen. Vaan pikkuhiljaa varovasti, jos sieltä nyt sitten sattuu jostain käsittämättömästä syystä lorahtaa vielä jotain liimaa, niin sen huomaa, mutta ei täältä kyllä mitään tuu. Se on kuivunut ja nätisti tulee toi
selkeitä liimajämiä. Ja jos jää, niin tosiaan sitten puutikulla tai muovilastatyyppisellä ratkaisulla, niin ne saa kaivettua sieltä aika hyvin pois. No suosittelisit sä tätä nyt tee-itsemiehille tekee itse? Mä sanoisin, että tämä onnistuu. Jos sä oot vähänkin niin kuin puuhastellut autojuttuja ja sulla on kärsivällisyyttä ja aikaa, niin ei sun sit kannata maksaa asennuksesta. Et kyllä tää hoituu, mutta tosi paljon kärsivällisyyttä se vaatii. Ja vähän työkaluja. Joo, se mitä tuossa nyt läjä oli, niin semmoinen valikoima olisi hyvä olla. Saa tuoda meillekin, ei siinä mitään. Ja on paljon asennusfirmoja on Suomessa, jotka tekee näitä ihan joka päivä. Et siellä on sitten ihan proukot tekemässä ja ne tietää, vaikka laskuttaa kohtuullista tuntihintaa, niin se yleensä hoituu aika äkkiä. Nyt kun aletaan olla loppusuoralla, niin nyt on varmaan hyvä puhua hinnoistakin. Eli mitäs nämä lasit maksaa nyt sitten, jos oli niin monta eri vaihtoehtoakin? Niin... Tämä avattava hyttysverkollinen lasi on 399 meidän verkkokaupassa. Siitä sitten hinnat alaspäin riippuen noista malleista, mutta tämä on se kallein. Sen se maksaa, eli kierros ympäriinsä, jos nyt laitetaan molemmin puolen hyttysverkolliset ja sitten noi takasivut. Takasivut on siinä 150-200 riippuen mallista. Niin se on semmoinen 1 000 euroa, vähän reilu, kun laitetaan lasit ympäriinsä. Ja miten se asennus sitten? Asennus on sitten 100 per blankkoikkuna, eli jos ei tehdä reikää kylkeen, niin se on 100. Ja jos tehdään reikä, niin se on 150. Joo. Et sen verran sitten köyhtyy per lasi. Eli jos katsoo niin kuin perussetupi ID-bussiin asennettuna, niin on noin 1,5 tonnia. Joo. Ja tämä siis meillä asennettuna, että sitten meidän yhteistyökumppanit laskuttaa asennuksesta sen, mitä ne laskuttaa. Lasit saa about 1 000 eurolla. Ja se on tietysti itse kunkin päätettävissä sitten, että onko se kannattavaa vai ei. Mutta kyllähän se ilme on aika ratkaiseva tässä ja nämä kyllä tuottaa aika hyvän ja siistin ilmeen. Todellakin. Ja sitten toi käytännöllisyys, mikä tuosta tulee tuosta avattavuudesta ja hyttysverkosta, niin kyllä se kämpperissä, jos on vähänkin ajatusta, että nukkuu autossa kesällä. Niin on se niin kuin sen ilmanvaihdon kannalta. Mites näille nyt sitten? Antaa niiden kuivua siinä hetken aikaa vielä. Sitten kun ne on ihan kuivat, niin ne lähtee siitä ihan vaan niin kuin pikkasen tökkimällä. No niin, nyt mä sotkin jo soin. Saat paperin. No nyt alkaa olla 2 tuntia siitä, kun liimattiin, niin joksa annat lähtöluvan? No nyt liiman mukaan on niin sanotusti ajoaika, että uskaltaa lähteä ajamaan. Niin jos ne nyt putoo tuonne tielle, niin tuu takaisin sitten, niin laitetaan seuraavat. Ei, 2 tuntia asennusaika, liiman kuivuminen siihen pisteeseen, että pystyy ajamaan. Sehän kuivuu yli vuorokauden toi liima oikeasti. Joitain millejä kerrallaan, niin lopullisesti kuiva se on todennäköisesti vasta vuorokauden päästä, mutta ajamaan uskaltaa lähteä, että ei ole siinä mielessä mitään. Et projekti alkaisi olla valmis, auto on likainen ja... Niin, onhan sillä ajettu jo monta 10 kilometriä. niin. Mutta ikkunat on molemmin puolin, sulla on nyt sitten tarvittaessa läpiveto ja auto näyttää edelleen siltä, kun se olisi voinut tulla tehtaalta. Kyllä, se on kyllä suuri parannus. Se on iso muutos ja laitetaan noin taaemmat ikkunat sitten vielä joku toinen kerta. Joo. Mutta tosiaan ympäriinsä saa, jos haluaa bussi, kämpperikkunat ja autoikkunakomin kautta. Niin. Ja myös englanninkieliset sivut löytyy. Joo, trailerglass.com on meidän näytäs vielä se sun selkä. Tämä on meidän virallinen logo johtuen siitä, että me yritetään joskus tulevaisuudessa myydä näitä ikkunoita myös Eurooppaan ja muualle. Niin se on meidän tavoite jossain kohtaa, mutta autoikkuna.comista löytyy samat sivut ja suomen kielellä. Sano vielä, mitä ne muut merkit ja mallit oli suunnilleen. No ne löytyy sieltä sivulta. Ne löytyy sivulta, mutta ihan aasta ööhön. On Mersuun, on Vitoon, on kaikkiin volkkareihin käytännössä T4 eteenpäin. Nyt T7kin löytyy. Fordiin löytyy tietysti myös, eli kaikki Fordin mallit löytyy. Mannia löytyy, Fiatia, Rellua, Opelia. Et hyvin pitkälti kaikki ne peruspakumallit, mitä markkinoilla on, niin myös niihin saa laseja. Ja just nimenomaan erityyppisiä laseja. Et on kiinteätä läpinäkyvää ikkunaa, blankkoikkunaa, avattavaa hyttysverkolla,
vihreätä ja tämmöistä kunnolla tummennettua. Joo. Eli kaikenlaista pystyy rakentamaan ihan sen oman makunsa mukaan. Joo. All right. Tervetuloa ostoksilla vaan, kun tuntuu siltä. Joo. No niin, nyt on ikkunat siis laitettu ja mun täytyy sanoa, että mä oon kyllä todella tyytyväinen näihin. Nämä näyttää niin paljon paremmalta kuin se. Vaikka siinä on omat puolensa siinä oikein retkeilyikkunassa, niin kyllä tämä ulkonäkö nyt kuitenkin aika paljon tässä vaikuttaa. Tämmönen video tällä kertaa. Käykäähän kommentoimassa, mitä tykkäsitte uusista ikkunoista ja käykää myös tykkäämässä videosta ja tilatkaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja kannattaa myös harkita Bö Plus-kanavan tai jäsenyyden tilausta, niin sitten näette nämä videot aina ennen muita. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye! Morjens!